No niin, tervepä terve ja jatketaan näitä paniinitestejä ja tässä on nyt kepan valkosipulia. Taas oli tämä tarjous, niin. Katsotaanpa täältä, paisto-ohjeita. Tuommosia. Ja sitten täällähän on taas tämä. Siitä edellisestä ei tullut mitään oireita, niin uskaltaa ottaa. Katsotaanpa mitä täällä on. Täällä on aika tämmöset on nämä jutut. Ja nythän on jouluaatto, kun minä tätä kuumpaan. Niin tosiaan aamusta. Niin katsotaanpa täällä on tämä ite noin kebabs-juttu. Niin. Joo, tämmönen on näkyy tämä. Niin. No, otetaanpa seuraavaksi sitten se valmistuote- ja makuutesti. Niin. Joo, otetaanpa komento takaisin. Minähän en muista, että minähän kävin tuossa kaupassa hakemassa. Niin mullahan on täällä tämmöistä, kattokaas. Pannaan tuohon toiseen puolikkaaseen tätä sitten tänne vaikka. Saadaan vähän sitä tuunaushommaakin tähän. Niin. Vähän erilaista. Ja se tietenkin oksentaa tuolta. Mutta joo, nyt se makuun testi seuraavaksi. No niin. Vihdoin ja viimein. Pikkusen oli minusta liian kauan nämä, mutta tursua. Mutta joo, otetaan tästä tämä normi tuunamaton, niin katsotaanpa mitä tämä sanoo. Joo. Ei ole yhtä hyvää kuin se kana. Olisiko tämä nyt semmonen 3/5. Tässä kebabissa on semmonen hyvin hento noin potku, mutta se nyt ei haittaa. Katsotaanpa nyt tämä, missä on tätä. Tää noin. Juustohommelia. No joo. Tuon tuunauksen jälkeen niin olisiko 4/5. Ihan hyvin onnistu. Joo, eipä siinä. Seuraava video. Jos et ole tilannut kanavaa, niin painahan sitä tilausnappia. Niin. Jees, katsellaanpa taas.